de la que quieran. Ok. Ay, mira, bueno. Cara de la que quieran. Si dan a más isteñan la no. Le convite a acción. No, wow. Ok, que voy por la. Le convite a usted el tema. Y a. Dan a le convite a usted. Es un poco más. Ahora, voy a. Vaya. Ok. Y a. La etapa si se baila sepros. Es más estima pelcos sepros. Miro ox. Ahora vas tú. Se las vivís me. A de la vela y una. Ni et nama si punches. Ah, mira, mira, ma curitrol. Cula, cula, rojo, rojo, ni chulsi. No ma, no ma, solo lisa, deje. Hea puta ni okikes. Ups. Ah, et hea puta ni okikes. Atia tuot mulle nii lohke. Et ma joodan sulle seda isä sisse. Võtame korgi pealt. Söö, joo, joo, joo. Ma olen halvatud. Ha, nüüd näe, kuidas kui mind mürgitad. Ma tulen veel tagasi, kuripall. Aja teda taga. Sina tahad ka juba. Pank, pank! Taim sai surma. Oh, yeah. Võta. Ma võtan selle kurja joogi kaasa. Ja me ei näe enam kunagi. Näeme! Arr! Ruttu! Lendame! Me peame ühe sihtpunkti leidma. Vaata, seal on üks maja. Peatume seal. Näeme maja juures. Maandume. Hallo. Oi, tere. Tere. Ma pidin siia maandama, sest üks kuri troll. Oota, ma tean sind. Sa oled see üks elementi türok vist. Vipu. Sest, no jah, ma olen üks elementi türok. Kas sa oled Aira või? Ma ei tea. Kas sa oled Aira või? No, mitte ma ei tea, kas nad on. No vist, no jah, ma olen Aira. Wow. Kas su hobus on kõhtühi? Meil on porgandid. Ah, mul on tal kogu aga porgand kaasas. Nii et pole muret. Korraks ära. Nii hoopuke, ma kohan, ouch, ma kohan asele purgandi. Okei, ta sööb. Hallo? Oi, issad, oot nii kiire. Ei, ma pole üldse midagi kiirem ja mul on vist, sa oled see, kelle on see tulevõimed. Jep. Okei. Okay. Võiks isegi öelda, et saame sõpradeks. Seda küll. Kalli. Okei. Okay. Out. Okei. Okay. Hobu. Oi, mis see jooks on? Ah, see on üks tavaline jook. Et ära seda panna tähele, see mürvitus. Tahtis mind seda mõelda. Aga seda ei olnud. Ei olnud muidugi.
cái số mũi tên đã liệu lô men em mũi tên gần cái là bỏ lạc lô men ok tôi sẽ ai ra Yanks tên nhanh cô bóng tiếp Scientists Demon Yanks Olgo Tera Yanks Ok, Yanks lạc xong bảo của họ làm Ây rằm Cái sao ta hợp này, tu bó xe sport nè hả? Yếm Ta hợp xin cười Ok, ta hợp Ok, nhé Ok Nhi xin xin mẹ xin mẹ là sẽ rơi mẹ xin mẹ xin Thì mục sẽ lọc đi Ồ đã kìm Ouch, mục có xin lọc mà con Là mẹ là xin xin tù Xin xin mẹ nụ tù bọn Mẹ lòng xin là tù kè nà xin kèm nè tà rà bọn nà tà hà lắm Mẹ lòng nhanh xin mẹ lòng lìn Lìn, oh my gosh, cú xin tù Ο κασικό χαράξι της να κόλλει σε λαπέρας του. Οκ. Αχ, για να κούκος μου έξω τα νήμα, αλλά και μην με σε λαπέρακος για κάπου καμάλα. Σε νύντε με σε λαπέρα σε λουλά, αλλά ουάου, τα νίκανα. Για. Για, σύστα. Μούνα, σμίλωχα, μούνα. Oh, haka. Ada mita haka. Oops. Daniel. Daniel. Oh. Misun. Minä rulattamaan. Minä rulattamaan. Mitä me airaka koosin ollaan? Oks. Wow. Äkä rulaa. Ouch. Älä rupu me pikalla. Ei lukka kem. Joka. Läks rulattama. Kasella pärsit ei rulaanke. Ja mä kävin maha pelisiäkaan. Ah. Okei, okay, tuli lisät sen vuorku juurte. Kohtelen. Au. Finland. Oh my gosh, kaikku kuvalla meillä. Okei, okay. Sen siis vuorokussa mä vähän ylös lähden. Kun sä tahat, sä voit käydä minne. Mä oon praako lähden kanssa tähän. Siis meillä on siinä yksi uksi sellainen. Jos mä tänään mä tulen aina. Mä en tiedä, mä ei ole erittäin sellainen turnia. Kos mä olen nää mennyt kanoa, että kaikki, että mä olen minkin suur turnia. Kun mä ei ole minkin turnia. Keikimistelä. What? Ah! Oota, anna mulla käsi. Ei läs mä kokonailla. Ole nyt, tule nyt. Okei. Jutsin lopuks. Tuppa. Kas on minkin teutus juttu tän? Jaa! Tähän ollaan. Ei ole sen parem olla. Kas on hemata. Okei. Niin, tähän mulla on sillä, siinä on minun kirjoitetut uutisut, uutisutut. Sillä. Istumaan maahan. Wow. Niin, istumaan hiemata. Ilaskur, yks, elämäni tyrok, Aira. Voi no, mitä ei ollut elämäni tyrok. Yks tämmöinen tyrok, Aira. Tääks metsä jaluttamaan. Sinne oli jaettu tekalikult myrkitys.
Acá. Sí. Ahorita esto es una cosa que me dije a veces. Me Toyota Yasuri. Aira, minä, muka juhtupse. Se ei juhtu sinukaan. Sulla on oikeus. Okei. Mä en tehdä enää muutosjuttuja. Se oli jopa niin hirmus. Okei. Mä vien siis seutusjuttuja ja sitten tuppa. Niin, hop. Kusta on? Ouch. Tää toi juukset taas, niin et mä tekin näitä vähän. Okei, tänaseks on se video läppänät. Me teemme teisosave, niin et te jää oottamaan. Ciao! Mitäkaa, aina ciao! Ciao! Otakaa! Tää on joku hatilla, että teepka teille ciao. Oh, ciao. Aira. Ciao. Okei, mä lähden bonikalle. Ciao. Ciao.